Hiihoi. Purjelaivat on aina ollut ihan tosi iso osa mun elämää. Tänä kesänä mä oon päässyt olemaan kapteeniharjoittelussa purjelaiva Ihanalle. Suurin saavutus on ollut se, että olen toiminut perämiehenä ja kansimiehenä ja vapaaehtoistyöntekijänä espanjalaiselle puiselle purjelaivalle ja ylittänyt sillä Atlantin 2 kertaa. Mä oon siis Veera Uski ja mä opiskelen tällä hetkellä Suomen yrittäjäopistolla liiketalouden osaajaksi työvoimakoulutuksessa ja etsin siihen palkatonta työharjoittelupaikkaa. Mulla on siis vahvaa kokemusta purjelaivaa elämästä, miehistönä olemisesta ja jonkun verran myös toimistossa työskentelystä, esimerkiksi rekrytoinnista. Olisiko teillä ollut tarvetta purjelaiva maailmaa ymmärtävälle henkilölle ja tällä tavalla kasvattaa mua yrittäjyyden tielle? Toivottavasti kuulen teistä pian ja toivottavasti myös nähdään pian. Moi!